Täällä palautuu monet muistot. Muistan noin 30 vuotta melkein on siitä, kun olin tässä samassa salissa ja silloin oli Riku Rinne täällä puhumassa. Ja silloin jotenkin Jumalan henki liikkui ja Jumala teki Soinissa ja täällä ympäristössä isoja asioita. Ja rukoilen, että tänä päivänä Herran henki saisi liikkua tässä salissa ja Jumala saisi tehdä jotakin semmoista, mitä vain hän pystyy tekemään. Ja on ilo olla täällä. Mä ajattelin, että mä oon niin onnellinen mies, kun saan julistaa strategisilla paikoilla. Siellä, missä on niin herätystä. Tuli justi Ugandasta muutama päivä sitten. Se on strateginen paikka. Yksi kaikkien aikojen suurimpia herätyksiä on menossa Ugandassa. Ja nyt saan olla Etelä-Pohjanmaalla. Strategisella paikalla Soinissa, eikö niin? Mutta se on totta, että Soini on hyvin strateginen paikka. Täällä on ollut paljon herätyksiä, täällä on paljon hengellisesti tapahtunut asioita, jotka vaikuttaa joka puolelle. Ja rukoile, että tänään se Jumalan strategia, Jumalan suunnitelma saisi tapahtua. Mitä hän suunnittelee, ja jotenkin koen, että Etelä-Pohjanmaa on Jumalalle jotenkin erityinen paikka, rakas paikka. Ja Jumala haluaa ilmestyä täällä Raamattu vyöhykkeellä. Näin sitä sanotaan, että Raamattu vyöhyke. Ja tänään oikein mulla on odotus, että Jumala tekee jotakin ihmeellistä. Raamattu on kirjoitettu, että ihmeet ja merkit seuraa julistettua sanaa, niin se olisi kaikista suurin ihme, että tänään mitään ihmeitä ei tapahtuisi. Koska silloin meillä olisi ristiriita Jumalan sanan kanssa. Jumala haluaa tehdä jotakin erityistä. Hänellä on suunnitelma ja jotenkin haluan rohkaista jokaista, että Jumala haluaa jokaista meitä koskettaa, täyttää pyhällä hengellä, hänen tulellaan. Ja kun sanassa sanotaan, että missä Herran henki on, siellä on vapaus, niin ollaan tässä rukouksen hengessä ja ilmapiirissä, että täällä saisi olla vapaus. Että Herran henki saisi vaikuttaa sillä tavalla, kun hän haluaa. Ja että Jumala pääsisi tekemään työtä jokaisessa meissä. Ja että Jumalan sana pääsisi vaikuttamaan. Mun Raamatussa lukee, mä tykkään sitä, tai jokaisen evankelistan suosikki Raamatun kohta, Roomalaiskirja 1.16, että evankeliumissa on Jumalan voima. Jokaiselle, joka uskoo. Mutta se ei ole Jumalan voima niille, ketkä eivät usko. Ja sen takia me julistetaan evankeliumia. Että tämä sanoma saisi muuttua pelastukseksi, parantumiseksi, Jumalan voimaksi, sinun elämääsi, minun elämään. Me ollaan heikkoja, me ollaan vaikeuksissa, on monenlaisia haasteita, monenlaisia ongelmia ja me todella tarvitaan Jumalan apua. Ja kiitos Jumalalle siitä, että Jumala auttaa meitä. Ja aina on ulospääsy asiasta kuin asiasta. Ja Ugandassa oli hieno julistaa uutena vuotena, kun oli 40 000 ihmistä paikalla. Se on ihan ihmeellisen suuri ihmismassa ja siellä alkoi myös jännittää, että mitä täällä osaa sanoa tämmöinen maalaispoika. Mutta kiitos Jumala, että Jumala antaa sanottavaa ja Jumala vaikuttaa tahtomista ja tekemistä. Mutta oli hieno nähdä se, että herätyksen ajat menee ympäri maailmaa todella voimallisesti nyt eteenpäin. Ja Ugandassakin niin tulee ihmisiä valtavasti uskoon. Nytkin sai nähdä, kuinka sadottain tuli ihmisiä pelastukseen. Ja tiedättekö, helvetti on todellinen paikka. Taivas on todellinen paikka. Ja käydään valtavaa kamppailua ihmisten sieluista. Ja evankeliumissa on tämä voima tuoda ihminen pelastukseen. Tämä ei ole mitään filosofiaa, vaan tämä on Jumalan pelastussanoma, ilosanoma, hyvä sanoma tälle illalle. Tänäänkin on pelastuksen päivä. Me ollaan täällä ja evankeliumin sanoma on täällä ja me ollaan kokoonnuttu Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja Jeesus Kristus on itse täällä. Ja Ugandassa on ollut hieno, kun se on julistaa, kun on nähnyt, että kuinka nuoria tulee uskoa. Ja kun ollaan käyty kaikki Kampalan slummit läpi, niin on ollut mahtava nähdä, kuinka slummeissa ihmiset tekee todella parannusta. Se on paljon päihteiden käyttäjiä, huumeiden käyttäjiä. Sitten on haastoita poikia, että tehkää parannus, että kääntykää Jumalan puoleen. Että nyt tänään on pelastuksen päivä. Ja sitten kun on tehnyt parannusta, niin ne on tuonut kaikki huumesätkät ja mitä niillä on semmoista impattavaa huumetta, huumerätit ja kaikki siihen. Sitten ollaan rukoiltu ja toiset on tehnyt parannusta ja jonkun on pitänyt vahtia, kun ne nuoremmat pojat käy varastamassa niitä huumeita siitä alttarilta, että se käydään kovaa taistelua sieluista. Mutta että ihmisiä tulee uskoa, että ihmiset kääntyy Jumalan puoleen ja tekee parannusta ja pelastuu.
Ja kyse on pelastuksesta. Monesti mä ajattelen, että kyse jostakin tämmöisestä hengellisestä kerhosta tai jostakin, että ollaan tietynlaisia tai harrastetaan tätä kristillisyyttä, vaan kyse on pelastuksesta. Ja koko ajan käydään valtavaa kamppailua tämän pelastusasian ympärillä. Ja Ugandassa vankiloissa on ollut ilo julistaa yhdessäkin vankilassa, missä oli 3000 vankia. Ja haastoi heitä, että hei, Jeesus tuo vapauteen. Jeesus antaa vapauden, että hän tuli päästää vangitut vapauteen. Ne oli hieman nähdä, 80% niistä vangeista oli käsi pystyssä rukoilemassa pelastusrukousta. Mä ajattelin, kiitos Jumalalle siitä, mitä Jumala tekee, kun näkisi tämän saman Suomen vankiloissa ja Suomen yhteiskunnassa. Ja rukoilet oikein, että Jumala pääsisi ilmestymään, että tulisi semmoiset ajat, että evankeliumi murtautuisi läpi Suomessa ja Etelä-Pohjanmaalla. Ja kun olin siellä vankilassa, niin mä pääsin mukaan semmoiseen Facebook-ryhmään. Se oli kaikkien niitä vankien juttuja, niin tää pitää pakosti kertoa, kun se oli englanniksi kirjoitettu sinne. Se oli aika hauska juttu. Mä selailin sitä Facebook-ryhmää ja sitten se oli semmoinen kirjoitus, että ugandalainen mies joutui vankilaan ja sitten niin se isä kirjoitti sinne vankilaan, että nyt on vaikeat ajat, että sä oot siellä vankilassa, hän on jo vanha mies, perunat pitäisi istuttaa eikä hän itse pysty tekemään sitä. Ja se poika kirjoitti takaisin sieltä vankilasta, että isä rakas, älä missään nimessä me kuokkimaan sinne pellolle, että se on se paikka, mihin hän piilotti sen kätketyn varastetun aarteen. Ja ne vankilassa tarkisti ne kirjeet, että nyt löytynyt, että mihin se kaveri on piilottanut ne varastetut tavarat ja koko porukka lähti sinne etsimään sitä aarretta. Ja se poika kirjoitti sitten uudestaan kirje, että isä rakas, että toivottavasti viime kirjeestäni oli sinulle apua, että perunaperto on kuokittu, että enempää en pysty täältä vankilasta käsin auttamaan, että toivottavasti saat istutettua peruna. Mä lueskelin sitä juttua ja naureskelin sille, mutta samalla mietin, että ajattele, että miten kekseliäitä rikolliset on sille omalle asialleen. Ja kun tuommoiset miehet kääntyy Jeesuksen, Kristuksen puoleen ja alkaa julistaa evankeliumia ja viemään evankeliumia eteenpäin, niin taivas on vaan rajana. Oli mahtavaa sielläkin Ugandan vankilassa niitä kolumbialaisia huumekauppiaita. Ne tuli itku silmässä halailemaan, että koko elämä on ollut yhtä, tiedätkö, helvettiä. Näin sanoo. Että on ollut huumeita, rikollisuutta, itsemurhien yritystä. Ja nyt hän on eka kertaa vapaana, että hän tuli tänne välittää huumeita Ugandaan, mutta hän löytikin Jeesuksen. Hän on vankilassa ja nyt hän on vapaa eka kerran elämässä. Ja evankeliumissa on tämmöinen muuttava voima. Ja tänään kun me julistetaan tätä sanomaa, niin täällä on myös hengellinen taistelu. Ja sen takia rukoillaan oikein, että Jumala pääsisi ilmestymään sillä tavalla, kun hän haluaa, että hän pääsisi puhumaan meidän sydämillemme. Ja tänään sanoma, joka mun sydämellä on tosi yksinkertainen. Roomalaiskirjeestä löytyy tällaiset sanat. Roomalaiskirje 10. luku ja 13 sanotaan tällä tavalla. Sillä jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Ja Jumalan tahto on se, että joka ikinen ihminen huutaisi Herran nimeä avuksi. Että jokainen pelastuisi. Ja Raamattu jatkaa tällä tavalla, että kuinka he voivat huutaa avukseen häntä, johon eivät usko. Kuinka he voivat uskoa häneen, josta eivät ole kuulleet? Kuinka he voivat kuulla, ellei ole julistajaa? Sen takia me julistamme evankeliumia niin täällä Suomessa kuin Ugandassa jo ympäri maailman, että ihmiset saisivat vastaanottaa pelastuksen Jumalan sanan kautta. Kun he kuulevat Jumalan sanaa, niin usko syntyy sydämeen ja ihmisen on mahdollista vastaanottaa pelastus. Jae 17. Usko tulee siis kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Ja tänäänkin usko tulee Kristuksen sanan kautta. Ja me voidaan vastaanottaa Jumalan voimaa. Me voidaan ottaa vastaan sitä, mitä Jumala tekee. Ja me ollaan uskon taistelussa. Ja Jumala auttakoon meitä, että tänään Jumalan sana
saisi kirkastua meidän sydämissämme. Ja roomalaiskirjassa täällä, kun mennään taaksepäin, lukua 10 sanotaan tällä tavalla. Sana on sinua lähellä, sinun suussasi ja sinun sydämessäsi. Nimittäin se uskon sana, jota me julistamme. Jos sinä siis tunnustat suullasi Jeesuksen Kristuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin sinä pelastut. Eikö ihmeellistä ja eikö yliluonnollista? Ja kuinka paljon täällä painotetaan uskoa. Jos sinä siis uskot, evankeliumi on Jumalan voima pelastukseksi niille, ketkä eivät usko. Mutta tänään usko syntyy Kristuksen sanan kautta ja häntä me haluamme korottaa, hänestä me haluamme julistaa ja tiedättekö, Jeesus pelastaa, Jeesus parantaa, Jeesus auttaa ja vaikka kuolisin tänään tähän lattialle, niin kuolen siinä uskossa, että Jeesus pelastaa, Jeesus parantaa, Jeesus tekee ihmeitä. Hän ei ole niin kuin ihminen, hän on yli meidän olosuhteiden, hän pystyy tekemään aivan mitä vain. Ja hän tänäänkin haluaa auttaa joka ikistä, hän haluaa ilmestyä täällä, hän haluaa puhua meidän sydämillemme, hän tietää meidän ongelmamme, hän tietää meidän taistelumme ja hän haluaa viedä meidät eteenpäin pelastukseen, ihan kaikkiseen elämään. Ja hänellä on suunnitelma myös tälle matkalle. Ja haluaa jokaista johdattaa. Mutta kaikki tämä tapahtuu uskon kautta. Meillä on oma osa tässä. Se on pieni osa, mutta se on tärkeä osa. Uskon osa. Ja usko ei ole mitään monimutkaista, se on Jumalan vaikutusta, kun me julistamme. Tiedättekö, mitä vähemmän tänään vastustat Jumalan sanaa, sen enemmän sinussa on uskoa. Mutta mitä enemmän, niin jos ihminen vastustaa, niin usko ei saa meissä sijaa. Mutta jos me avaudutaan Jumalan sanalle, niin usko alkaa vaikuttaa. Tuo on yksinkertainen Raamatun yhtälö. Ja Raamatussa sanotaan näin rohkeasti. Markuksen evankeliumissa on tämmöinen lause, jossa sanotaan näin, että kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Eikö ole ihmeellinen sana? Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Minä en uskalta sanoa näin. Minä uskaltaisin sanoa tällä tavalla, että jotkut asiat ovat mahdollisia sille, joka uskoo. Minä uskaltaisin sanoa, että kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Se kuulostaa niin suurelta. Se kuulostaa niin ihmeelliseltä. Mutta ajattele, Raamattu sanoo näin, että kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Ja meidän tulee kuulla tämä sanoma. Tämä on Jumalan logiikkaa, että hei, kaikki asiat on mahdollisia. Hän voi selvittää kaikki ongelmat. Hän voi pelastaa kenet hän haluaa. Hänellä on voima tehdä se. Ja kun hän on kutsunut meidät elämään, niin hän vie meidät tämän elämän lävitse. Hänellä on suunnitelma. Hänellä on kaikki mahdollista. Hän tänäänkin voi tehdä tien sinne, missä tietä ei ole. Ja kun meillä kaikilla on eri ongelmat, ja kun meillä kaikilla on eri haasteet, niin eikö ole vapauttavaa kuulla tämä sanoma, Jumalan sana, joka sanoo, että kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Pelastus on mahdollista, parantuminen on mahdollista. Se, että Jumala ilmestyy avuksi, muuttaa elämäsi tilanteet, kaikki on mahdollista. Muistan, kun kerran yksi ystävä kysyi hädissään multa, että kun mulla on hammas niin kipeä, että voisikohan Jumala auttaa mua. Mä sanoin, no voi hyvänä aika, että Jumalahan voi vaihtaa vaikka sulle uuden pään, jos hän haluaa. Että totta kai Jumala pystyy sua auttamaan. Mutta monesti elämän kipukohdissa, elämän haasteissa, elämän ongelmissa me menetetään se uskon näkökulma, että tästä ei pääse enää eteenpäin. On liian korkeat muurit edessä, mutta uskon kautta kaatuu Jerikon muurit. Ja uskon kautta kaatuu ne vastustavat muurit myös sinun elämässäsi. Ja tiedättekö, sille ei ole mitään rajaa, jos ihminen uskaltaa mennä uskossa eteenpäin, niin hän tulee aina näkemään Jumalan. Eikö niin? Eikö Jumala ole tehnyt tien loppuun asti, perille asti?
Se Jumalan tie ei katkee vaan kesken, että oho, nyt kävi huonosti, että nyt on liian suuret haasteet edessä, että tästä ei enää pääse eteenpäin. Pääsee. Tai se, että nyt on liian suuri syntitaakka, että nyt on epäonnistunut liian pahasti. Nyt on mahdoton tilanne. Kaikki on mahdollista Jumalalle. Hän antaa meidän pienet synnit ja suuret synnit anteeksi, kun me käännytään hänen puoleensa. Hän on suuri Jumala. Ja kun meidän uskomme kohte on Jumala, joka on kaiken luonut, niin ajattele, hänelle todella kaikki on mahdollista. Täällä ei ole yhtään mahdotonta tapausta. Ei ole yhtään mahdotonta tilannetta. Mutta joskus Jumala vie meitä haasteisiin. Joskus Jumala antaa meidän ikään kuin mennä sitä omaa tietä. Ja me löydämme itsemme omista kipupisteistä, omasta umpikujasta. Ja silloin me tarvitaan uskoa, että hei Jumala, miten tästä pääsee eteenpäin. Ja kun me käännytään Jumalan puoleen, niin heti löytyy tie ulos. Heti tie vie eteenpäin. Jumala auttaa tilanteessa kuin tilanteessa. Ja monesti ne elämän haasteet ja semmoiset elämän koettelemukset, niin Jumala on vienyt meidät sinne tarkoituksella, että me jouduttaisiin oikeasti kohdistamaan meidän uskomme Jumalaan. Vain yksin Jumalaan, ei olosuhteisiin, ei omaan voimaan, vain Jumalaan. Vain Jumalan avulla tästä voi päästä ulos. Ja kun me uskalletaan tehdä tämä päätös, niin me päästään ulos siitä asiasta, siitä ongelmasta, siitä umpikujasta. Niin yksinkertaista on Jumalan sana, että kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Ja minä haluan ainakin innostua tästä sanasta. Eikö tällä Pohjanmaalla saa vähän innostua? Mä ajattelin, että eikö me olla hereillä tässä tilaisuudessa? Mä ajattelin, että mun mielestä tämä on vähän niin kuin tämmöinen herätyskokous, eikö niin? Mutta mä oon tullut etsimään herätystä, että Jumalan sana pääsisi uskossa oikein resonoimaan meidän sydämissämme. Että oltaisiin uskon sankareita enemmän kuin semmoisia suomalaisia, että en minä oikein mitään voi. En minä oikein mihinkään kykene. Oikein niin kuin on ristiriita Jumalan sanan kanssa, kun Jumalan sana sanoo, että kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Kun sulla on Jeesus, niin sä pääset eteenpäin. Kaikessa hän sua vahvistaa. Ne ei suomalainenkaan voi sanoa, että en minä oikein voi mitään, kun ei tästä oikein tule mitään. Kaikessa Jumala vahvistaa. Ja jos ei sulla ole tätä suhdetta tai tämä suhde ole kunnossa, niin sen takia me ollaan tänään täällä. Että usko pääsisi syttymään sinun sydämeesi. Sä et voi löytää itsestäsi ulospääsyä, omasta viisaudestasi. Ulospääsy löytyy Jeesuksen Kristuksen kautta, eikö niin? Amen. Jeesus on ratkaisu kaikkiin meidän ongelmiimme. Amen. Tuntuu mukavalta julistaa tämmöistä sanomaa, joka ratkaisee kaikki asiat. Jeesus on ratkaisu kaikkiin ongelmiin. Monesti me mietitään erilaisia ratkaisuja, mutta Jeesus on ratkaisu kaikkiin meidän ongelmiimme. Kaikilla on ongelmia, eikö niin? Mutta kaikilla ei ole Jeesusta. Ja sitten kun meidän suhteemme Jeesukseen on hyvä, niin me päästään eteenpäin. Ja tänään mä haluan haastaa sua tällä uskon alueella, että sä pääsisit eteenpäin. Ajattele, että ehkä tänään sun tunnemaailmassa on myrsky. Mutta uskon tulisi ylittää ne tuntemukset, joita sä koet sisäisessä maailmassa. Tai ehkä ihmiset puhuu sulle jotakin, tulee erilaisia neuvoja, mutta usko ylittää sen, mitä ihmiset sanoo. Tai ehkä olosuhteet on vaikeat, mutta usko ylittää olosuhteet, eikö niin? Meidän uskomme on se, että todella Jeesus Kristus, hän kuoli Golgatan ristillä, hän vuodatti verensä, hän maksoi synnistä hinnan ja hän avasi tien taivaaseen. Ja uskomalla Jeesukseen Kristukseen ihminen ei koskaan tule kuolemaan, vaan me eletään iankaikkisesti. Iankaikkinen elämä alkaa sillä hetkellä, kun ihminen asettaa uskonsa Jeesukseen Kristukseen. Silloin elämä virtaa ihmiseen. Pyhän hengen voima. Ja mä haluan oikein niin kuin julistaa sydämestäni tänä iltana täällä Soinissa, koska mä koen, että Jumala on tekemässä jotakin. Eikä auta sillä olla vaan, että oltaisiin niinku kirkkouskovaisia, vaan että kun Pyhän Hengen tuulet ja Pyhän Hengen voima pääsisi ilmestymään sillä tavalla, että Jumala pääsisi murtamaan meitä ja vahvistamaan meidän uskomme sille tasolle, että me uskallamme mennä eteenpäin ja uskallamme todistaa Jeesuksesta ja uskallamme elää sitä elämää, jonka Jeesus on antanut, niin silloin alkaa tapahtumaan.
Ja tänään Jumala haluaa tehdä jotakin. Jumala haluaa pelastaa, parantaa, vapauttaa, viedä eteenpäin. Uskon kautta kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. On tää ihmeellinen sanoma. Näette, että on jo innostunut, kun pääsee ensi viikolla sinne Ugandaan. Pitää itsekin oikein niin julistaa itselle, että uskon kautta se nyt sitten vaan pitää mennä Ugandaan ja luottaa, että Jumala auttaa. Ei ole aina helppoa. On monenlaisia haasteita. On monenlaisia ongelmia. 1. Johanneksen kirja 5:4. Siellä sanotaan tällä lailla. Sillä kaikki, mikä on syntynyt Jumalasta, voittaa maailman. Ja tämä on se voitto, joka on maailman voittanut. Meidän uskomme. Kuka on se, joka voittaa maailman, ellei se, joka uskoo, että Jeesus on Jumalan poika. Tässä maailmassa on paljon ongelmia. Tässä maailmassa on paljon tuskaa. Tässä maailmassa on paljon haasteita. On olemassa todellinen vihollinen, saatana, sielun vihollinen, joka haluaa tuhota ihmisten elämiä. On monenlaisia taisteluja. Ja Raamattu sanoo meille, että kuka on se, joka voittaa näissä taisteluissa, ellei se, joka uskoo, että Jeesus on Jumalan poika. Ja tästä Raamatun kohdasta me ymmärretään myös se, että usko on yliluonnollista. Se tulee Jumalalta. Se ei ole uskottelua, että me uskotellaan johonkin, vaan aito usko on Jumalan antama lahja ihmiselle. Koska Raamattu sanoo, että kaikki, mikä on syntynyt Jumalasta, voittaa tämän maailman. No mikä on se voitto? Meidän uskomme. Se on Jumalan antama lahja meille. Että me voidaan nyt ikään kuin kulkea kohti Jumalaa. Se on jotakin käänteistä kuin mitä tapahtui paratiisissa. Kun saatana houkutteli ihmistä syntiin lankemukseen, niin saatana puhuu epäuskoa, että tietääkö Jumala mitä se on tekemässä. Ja ehkä Jumala ei ole niin hyvä ja hän on kieltänyt, että sen takia, kun hän on vaan semmoinen vähän niin kuin huono Jumala ja ota nyt vaan siitä puusta. Ja tuli epäusko, että onko Jumala todella hyvä, että ehkä pitää tehdä omat päätökset. Ja ihminen teki tämän valinnan. Mutta nyt Jumala kutsuu meitä evankeliumin kautta uudestaan suhteeseen hänen kanssaan. Ja usko on sitä, että me uskotaan, että Jumala on todella hyvä. Hän todella haluaa auttaa, pelastaa. Ja me lähdetään uskossa vaeltamaan kohti häntä ja saadaan kokea, että Jumalan voima tulee meidän elämämme. Ja me päästään voitolle elämän haasteista. Ja tämä Raamatun kohta 1. Johanneksen kirjeestä, niitä on todella rakas Raamatun kohta. Henkilökohtaisesti rakas Raamatun kohta minulle. Kun muistan, kun muutin Soinista 2015 elokuussa, se on justiin silloin alkoi koulut, se jäi mieleen. Ja se oli rankka. Ajattelin, että uskossa. Mä ajattelin, että nyt käy Jumalan kutsu lähtee johonkin uuteen, että en tiedä miten tässä käy. Tuntuu niin hurjalta. Ja kun muutettiin täältä Soinista, mä aina sanon, että se on sama missä asuu, kun asuu Etelä-Pohjanmaalla. Ja sitten mä vielä sanon, että en koskaan tule muuttaa Kehä Kolmosen sisäpuolelle. Eiköhän me muutettu sinne Espoon Subelaan, joka on semmoinen sulatusuuni. Siellä on kaiken maailman kansalaiset. Ja kun pääsin sinne, niin muistan, kun sain muuttokuorman vietyä sinne rivitalon päätyyn, niin menin sinne Ankkapuistoon penkille istumaan. Ja mä istuin, että mitä tuli tehtyä. Taisi tulla tehtyä iso virhe ja täytyy rehellisesti sanoa, että pääsi itku. Isolla mielellä, että voi että, nyt ei ole takaisin menoa. Mä en tiedä yhtään, että mitä on luvassa. Mutta sitten samalla hetkellä sanoin Jumalalle, että uskon kautta olen lähtenyt nyt tälle matkalle. Enkä tiedä mikä odottaa, enkä tiedä minne on päätymässä. Mutta luotan siihen, että Jumala sä oot tässä matkalla mukana ja kaikki tulee järjestymään. Ja kaikki järjestyi niin valtavan hienosti. Sinä syksynä tuli yli 30 000 näitä irakilaista, iranilaista, afganilaista. Tuli se iso aalto. Ja heti silloin ruvettiin miettimään, miten me tavoitetaan. Ne käytiin Esa-Pekan kanssa siellä vastaanottokeskuksissa ja niitä tuli muutama. Haettiin niitä pikkupussilla. Sitten, että vuokrataan semmoinen iso pussi. Ja sitten vuokrattiin 2 pussia. Ja 4 vuotta joka viikko tuotiin 2 linja-autolla niitä seurakuntaa. Niin tuli semmoinen niin kuin pieni arabiherätys. Niitä tuli joku 200 saatiin kastaa sinä aikana.
niin valtava ilo, että sai julistaa evankeliumia. Ja muistan, kun noita maahanmuuttajia tuli, ja ne ensimmäiset taistelut, kun julistivat, että ei tää tullut uppoavan mihinkään, että ne on niin kivikasvoisia miehiä. Muistan sen eka tilaisuuden, kun kurkkua kuivasi. Mä ajattelin, että miten mä englanniksi aloin vääntämään. Se oli vielä silloin kankeita se englannin kieli. Ja aloin julistamaan ja kun pääsin vähän niin kuin sanomaan, että Jeesus on Herra, niin ensimmäinen kaveri nousee ylös ja huutaa, että Allahu Akbar! Mä ajattelin, ne kaikki nyt, ne sekoo kaikki, että ne alkaa kaikki täällä kapinoimaan. Mutta se olikin hauska tilanne, kun se yksi kaveri nousi ylös ja huusi Allahu Akbar! Niin ne toiset katsoi sitä, että hulluhan sä oot, että me halutaan kuulla, että mitä tuo kaveri sanoo. Sillä hetkellä mä ymmärsin, että nyt tämä hengellinen taistelu on voitettu. Jumala on valmistanut tämän maaperän. Ja silloin alkoi evankeliumin sana uppoamaan ja ihmisiä tuli uskoon ja uskoon. Mutta sillä samalla hetkellä alkoi toisenlaiset voimat vaikuttaa. Muistan, se oli yksi sellainen kaveri, niin tuli uskoon ja halusi vaihtaa nimensä, kun oli kaikki Mustafaa ja Muhammedia. Niin sitten siellä yksi Muhammed vaihtoi nimensä Eliaksi. Ne vaihtoi niin kuin Raamatun sankareiden nimiä. Sitten yksi toinen Muhammed tuli uskoon, kävi kastella ja sanoi, että mä haluan vaihtaa kans nimen nimestä. Sitten miksi sä haluat vaihtaa? Niin sanoi, että Artoksi. No siinä on kyllä, se oli sellainen irakilaiskaveri, sitten kutsuttiin sitä Arto Irakiksi. Mä ajattelin, onpa tää. Ei parempaa nimeä keksinyt. Mutta sitten tiedättekö, se Arto Iraki, se oli sanonut, että hei, hänen kastekuvansa, hänen uskontulotodistus on vuotanut sinne. Ja häntä on uhkailtu ja hänen perhettä on uhkailtu. Ja se tilanne paheni niin paljon, että tiedättekö, ne ampui sen pienen pojan, joku 4-5-vuotias poika, niin se ammuttiin kadulle. Silmän läpi, ja se näytti niitä kuvia, kun se poika oli ammuttu silmän läpi aseella, mikä varas se poika, joka makas verissään siinä maassa. Ja silloin mä aloin oikein miettimään, että miten paljon tämä usko maksaa heille. Miten paljon usko voi maksaa tässä maailmassa. Toisia alettiin uhkailemaan, niitä pahoinpideltiin. Ja sitten yhden kaverin tyttö kidnappattiin. Ja se tuli näyttää mulle kuvia, että mun tyttö, 6-7-vuotias tyttö on kidnappattu, että siellä se kättä poltettiin joka päivä. Ja se imaami siellä kiristi, että sun pitää tulla takaisin Irakiin, kieltää uskon, se maksaa lunnaat sitä tytöstä. Ja sanoi, että mitä hän voi tehdä. Että ne kiduttaa hänen pientä tyttöä. Se on vangittuna siellä. Niin silloin mä etsin Jumalaa. Mä ajattelin, ei tää näin voi mennä. Ja mä ajattelin, että Jumala puhuu, mitä tässä on tapahtumassa. Ja silloin mä aukasin Raamatun. Ja mulle tuli nämä jakeet Raamatusta. Että kuka on se, joka voittaa tämän maailman, ellei se, joka uskoo, että Jeesus on Jumalan poika. Ja yhtäkkiä mä ajattelin, että mä en ymmärrä, mitä tässä on tapahtumassa. Mutta nämä kaverit, he uskovat, että Jeesus on Jumalan poika. He ovat löytäneet suhteen Jumalaan ja he tulevat voittamaan tämän maailman. Vaikka mä en ymmärtäisi mitään. Ja kun tuo kaveri puhuu sitä tytöstä, musta pakko sun lähteä, että koita saa sun tyttös vapaaksi. Ja tiedätkö, mä näin semmoisen unelman, että jotenkin niinku jonkinlainen enkeli suojeli sen pientä tyttöä. Mä sitä, hei, tässä tulee käymään jotenkin hyvin, että jotenkin Jumala puhuu, että hän varjelee sitä sun tyttöä. Ja se kaveri lähti sinne, se maksoi siitä lunnat. Sitten se soitti itkusena, että mitä hän voi tehdä, että hän kielsi uskonsa. Mä sitä, no uudistetaan sun usko. Ja nyt sulla on sun tyttö, eikö niin? Sä, että joo, tyttö on mukana ja mä sitä pakene sieltä ja uudista sun usko. Ja rukoiltiin puhelimessa ja hän uudisti uskonsa ja sitten hän pakeni Jordania ja mä muistan, Tenho, onko Tenho missä? Tenhon kanssa, mehän käytiin siellä Jordanissa. Silloin Tenhon kanssa, että joku hurja kaveri Pohjanmaalta pitää saada mukaan, yksi ei uskalla lähteä. Niin Tenho lähti mun kanssa sinne Jordaniin, että nyt mennään tapaan niitä, saatiin kerättyä vähän rahaa, että autettua uuteen elämän alkuun. Ja mentiin sinne ja kastettiin se vaimo siellä, täällä, mikä tämä nyt on, Kylpyammeessa. Ja siellä oli se pieni tyttö ja saatiin olla siellä heidän kanssa. Ja siellä, kun näki sen tilanteen, että hetkinen, kaikki ei mene aina niin kuin me ajatellaan. Mutta ne, jotka uskovat, että Jeesus on Jumalan poika, jotka tulevat sun
uskoon ja uudesti syntyvät, niin he todella tulevat voittamaan tämän maailman. Sielläkin mä ajattelin, että kaikki järjestöt, että okei, nyt ne on Jordanissa, täällä on se perhe, koko perhe on uskossa, menossa kohti pelastusta, menossa kohti taivasta. Kaikki on silti hyvin, vaikka tilanteet on todella haastavat. Ja kun me tultiin pois sieltä, niin tiedätkö, tämä kaveri kuoli. Mä ajattelin, hyvä, että me käytiin siellä. Ja asiat ei järjestynyt sillä tavalla, kuin miten mä ajattelin. Mutta mä ajattelin, että kaveri on voittajana perillä. Hän voitti tämän maailman, vaikka se oli vähän niin kuin rimaa hipoen tuntui hänen elämässään. Mutta Jumalalla on tie. Ja kuka on se, joka voittaa tämän maailman? Ellei se, joka uskoo. Ja tänäänkin rukoilen, että jokainen meissä saisi uskoa, että me mentäisiin uskossa eteenpäin. Jos täällä on joku, joka ei usko, niin saisi tänään ottaa pelastuksen vastaan, ottaa uskon vastaan ja mennä kohti taivastietä, kohti taivasta Jumalan kanssa. Mutta tänään usko syntyy julistamisen kautta ja me saadaan mennä eteenpäin ja me saadaan nähdä, kuinka Jumala ilmestyy avuksi. Matteuksen evankeliumissa löytyy kertomus, missä opetuslapset on yöllä veneessä ja sitten he näkee, että joku kävelee siellä järven päällä. Ja tiedätkö, ne peljästy ja sanoi, että hei, se on aave. Heidän teologiansa meni heti hetkessä pieleen, kun että yhtäkkiä alkoi uskomaan aaveisiin, kun joku valkoinen asia lähestyy siellä vettä pitkin ja he huusivat pelosta. Raamatus on näin, mutta heti Jeesus puhui heille, olkaa rohkeat, minä se olen, älkää peljätkö. Pietari vastasi hänelle, Herra, jos olet sinä, käske minun tulla luoksesi veden päällä. Eikö tässä ole aikamoinen uskon sankari? Tämä ensimmäinen asia, joka tuli mieleen, että hei, jos olet sinä, niin anna minun tulla sinun luoksesi veden päälle. Ja Jeesus sanoi, tule. Pietari astui veneestä, käveli veden päällä, tuli Jeesuksen luo, mutta nähdessään tuulen hän peljästyi ja alkoi vajoamaan ja hän huusi, Herra, pelasta minut. Heti Jeesus ojensi kätensä, tarttui hänen ja sanoi, sinä vähäuskoinen, miksi epäilet? Eikö erikoinen asia, että Jeesus sanoo Pietarille, että sinä vähäuskoinen, vaikka Pietari oli ainoa niistä kavereista, joka uskossa lähti kävelemään sitä veden päälle. Kun Jeesus sanoi, että tule. Ja kun mä ajattelin Pietarin logiikkaa, että miksi Pietari teki tällä tavalla. He olivat peljästyneitä siellä pimeällä järvellä ja joku semmoinen aaveen näköinen lähestyy siellä vettä pitkin kävelle. Jotakin yliluonnollista tapahtuu. Mutta Pietarin ajatuksissa alkoi raksuttaa erilaiset kuviot kuin toisten opetuslasten ajatuksissa. Pietari alkoi päättelemään, että jos tuo on Jeesus, niin mistä minä tunnistan Jeesuksen? Ja ensimmäinen asia, joka tuli Pietarin mieleen, oli se, että jos on Jeesus, niin mä pyydän häneltä jotakin mahdotonta, ja hän tekee mahdottoman mahdolliseksi. Pietarille nähnyt, kuinka Jeesus parantaa sairaita, tekee ihmeitä. Ja Pietarin logiikka oli tämä, että mä pyydän jotakin niin mahdotonta, että ainoastaan Jeesus voi tehdä sen mahdolliseksi, ja siitä mä tunnistan mun Jeesukseni. Ja Pietari sanoi, että no anna mun tulla vettä pitkin sun luokse. Ja Jeesus sanoi, että tule. Ja Pietari lähti ulos veneestä kävelemään uskossa veden päällä. Ja totta kai ei Pietari kävellyt veden päällä. Se oli niin kuin toissijainen elementti, vaan Pietari käveli Jumalan sanan päällä. Jeesus on Jumalan sana ja Jeesus kutsui Pietari, että tule. Ja tuon sanan päällä Pietari lähti kävelemään. Ja myös meitä kutsutaan. Jeesus on kutsunut meitä, että tule, ja me ollaan lähdetty menemään. Olosuhteet vaihtuu. Välillä pitää olla tulessa, välillä kävellään veden päällä, mutta Jumalan sana kantaa perille asti, jos ei me olla vähän uskoisia. Ei katsota ikään kuin olosuhteita, ja niin kuin, että olosuhteiden mukaan tehdä,
päätelmiä, vaan katsotaan Jeesukseen. Kiinnitetään katse häneen ja mennään olosuhteissa kuin olosuhteissa, koska olosuhteet ovat toissijaisia, koska Jeesus on yliolosuhteinen ja Jumalan sana on yliluonnollista sanaa. Se kantaa meidät perille asti. Se kantaa meidät vaikeiden asioiden, tilanteiden ja aikakausien lävitse, kun me uskossa mennään eteenpäin, luotetaan Jumalan sanan lupauksiin, Jumalan hyvyyteen. Jumala ei koskaan hylkää meitä. Hän on luvannut pysyä uskollisena ja hän on kutsunut meidät. Ja hän tänään kutsuu meitä. Hän kutsuu jokaista. Ja ollaan hurjissa tilanteissa, mutta Jeesus on meidän kanssamme. Eikä meidän tarvitse puhua ikään kuin tänäänkään Jumala, että katso kuinka hurja myrsky minun elämässäni on. Vaan tänään me voitaisiin olla uskon miehiä ja naisia. Ja me voitaisiin puhua meidän myrskyllemme, että katso kuinka suuri Jeesus minun elämässäni on. Hän on isompi kuin myrskyt. Hän on isompi kuin olosuhteet. Hän tyynnyttää myrskyt ja hän tänäänkin nostaa ne vähäuskoiset, jotka ovat vajoamassa, niin hän nostaa ylös meidät. Hän vie eteenpäin. Hän haluaa jokaiselle hyvää. Hän haluaa pelastaa ihmisiä. Ja tänään on pelastuksen päivä. Tänään me voidaan kääntyä pois synneistä, kääntyä pois vääristä asioista, tehdä parannusta ja tulla Jeesuksen luo. Ja hänen verensä puhdistaa kaikesta synnistä ja hän avaa meille tien eteenpäin. Ja hän vie meidät perille. Halleluja. Uskon kautta. Ja hei, kun te olette niin hiljaisia, te olette niin tämmöisiä totisia soinilaisia, auta vähän niin kuin julistaa ja käänny sen naapurin puoleen ja tökkää oikein. Kysy eka, että onko sä hereillä. Sen jälkeen voit sanoa niin, että sanot tällä lailla, että kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Hebrealaiskirjeessä 11. luku jae 1 sanotaan, että usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan. Varmuus siitä, mikä ei näy. Ja jae 3. Uskon kautta me ymmärrämme, että maailmat on luotu, on tehty Jumalan sanalla niin, että se, mitä nähdään, ei ole syntynyt näkyvästä. Ajattele, nyt kun me nähdään tässä näkyvässä maailmassa ongelmia, meidän pitää palata näkymättömään maailmaan. Kun me julistamme Jumalan sanaa, se tulee näkymättömästä maailmasta. Mutta kun me uskossa otetaan se vastaan, näkymätön maailma muuttuu uskon kautta näkyväksi. Sinulla voi olla tänään sisäisessä maailmassasi levottomuus, mutta kun tänään otat uskon kautta vastaan Jumalan sanan ja teet parannuksen, käännyt Jumalan puoleen, yliluonnollinen rauha tulee sinun sisäiseen maailmaan, niin että sä voit kokea sen ja tuntea sen. Näkymätön muuttuu näkyväksi uskon kautta, eikö niin? Amen. Tänään meidän sinne näkymättömään maailmaan Jumala puhuu sinne, että kaikki koko se Jumalan suunnitelma saisi muuttua näkyväksi. Ja Jumala alussa loi kaiken, millä hän loi? Sanallaan. Ja minne hän loi sen? Hän loi kaiken, tiedätkö, tyhjyyteen. Sanansa voimalla. Kun hän sanoi, että tulkoon eläimet, tulkoot puut ja tulkoot kaikki, niin kaikki tuli olemassa olevaksi sanansa voimalle. Ja tätä samaa sanan voimaa me julistamme tänään, evankeliumia. Jeesus Kristus on Jumalan sana. Hän on muuttumaton, hänen voimansa on muuttumaton. Tänä päivänäkin Jumalan sana sanoo, että hän kutsuu olemattomat olemaan. Millä? Sanansa voimalla. Uskon kautta. Uskon kautta me ymmärretään. Usko on avain siihen, että me päästään sisälle pelastukseen, Jumalan suunnitelmaan. Ja se on yksinkertaista, mutta se on myös vaikeaa, koska meidän tulee ojentautua kohti Jumalaa, luottaa Jumalaan, uskoa Jumalan sana todeksi. Kaikki se, mitä tänään Jumalan sana sanoo, meidän tulee uskoa se todeksi. Jos Jumalan sana sanoo, että evankeliumissa on Jumalan voima, niin uskotko, että siinä on silloin voimaa? Ei, Jumala on valehtelija. Ja kun me tiedetään, että siinä on voima, niin tiedätkö, silloin pelko pakenee meidän sydämistämme. Jumalan rakkaus. Rakkaus karkoittaa kaiken pelon, eikö niin? Jos me uskotaan tää todeksi, niin silloin pelko pakenee, eikö niin? Me tiedetään, että
jos Herra on meidän puolellamme, niin kuka voi olla meitä vastaan? Niin silloin, tiedätkö, tulee rohkeus mennä eteenpäin olosuhteista huolimatta. Jos me luetaan Jumalan sanasta, että Jumala lähetti ainokaisen poikansa, tiedätkö, kuolemaan meidän syntimme puolesta, että me saataisiin syntimme anteeksi. Että me saataisiin iankaikkinen elämä. Niin eikö se ole silloin oikeasti ilosanoma? Eikö se ole silloin hyvä sanoma siitä, mitä Jeesus teki meidän puolestamme? Ja kun me tänään uskossa avataan sydämemme tälle totuudelle, niin silloin me päästään eteenpäin. Silloin näkymätön maailma muuttuu näkyväksi. Vaikka tuolla Ugandassa, niin Raamattuun on kirjoitettu, että menkää kaikkeen maailmaan ja julistakaa evankeliumia. Ja kun mennään jonnekin ja julistetaan, niin tiedättekö, yhtäkkiä nähdään ihmeitä ja merkkejä, kuinka todella se on totta. Näkymätön muuttuu näkyväksi uskon kautta. Ja muistan, kun tämmönen ujo maalaispoika, kun meni eka kertoja Ugandaakin, mä että mitä mä täällä oikein osaan tehdä. Mä olin eka kertaa pastoreiden konferenssi. Mä ajattelin, nämä on kaikki pastoreita, ne on paljon viisaampia kuin minä en osaa sanoa täällä mitään järkevää ja taistelin siellä. Mutta taas, että uskon kautta mä oon lähtenyt tänne ja uskon kautta Jumala tekee kyllä jotakin. Hän auttaa, vaikka mä en osaisi tehdä yhtään mitään. Ja siellä rukoilin ja olin mukana siinä jonon jatkona. Ja sitten kaikki pastorit, niin ne rukoili toistensa puolesta. Kaikki lähti syömään, niin sanoi, että ota käsistä kiinni jotakin pastoria ja rukoilet ja siunaa sitä. Niin mä otin lähimpää kaveria käsistä kiinni, molemmista käsistä. Ja sitten mä vaan rukoilin, että Herra, siunaa tätä miestä ja anna tälle miehelle sitä, mitä hän nyt tarvitsee. Ja Herra, auta joka ikisessä asiassa. Tällainen niin kuin siunasin sitä pastoria siinä. Ja sitten mentiin sinne johtavan pastorin kotiin, niin se kaveri tuli sinne kanssa ja se jutteli kiivaasti sen toisen, sen johtavan pastorin kanssa. Ja mä ajattelin, mitä ne keskustelee. Ja sitten mä kysyin, että mitä te puhutte oikein, että kertokaa meillekin. Niin se kaveri alkoi selittää tarinaansa, että hän on niinku se johtavan pastorin sukulaismies, mutta hän ei ole kristitty, tai ei ollut kristitty, vaan hän tuli sinne pastorien konferenssiin ja hän tuli katsoa, että onko se, niinku se sukulaismies siellä. Ja sitten hän sanoi, sinä otit minua käsistä kiinni. Ja kun sinä aloit rukoilemaan, niin Jumala puhui. Hän kuuli äänen, että ota pelastus vastaan tänään tämän miehen kautta. Ja ajattele, se kaveri teki uskon ratkaisu. Mä ajattelin, eipä tämä paljon ihmisestä ole kiinni, eikä ihmisen osaamisesta, kun pikkusen vaan siunaa ja pitää kädestä kiinni, niin uskon kautta tämä toimii. Ja sitten oikein siellä rukoin, että Herra, en mä näille pastorille haluaisi julistaa, mä haluaisin julistaa ei-uskoville, että saisi ihmisiä uskoa. Ja mä että no julistetaan sitten pastoreille. Sitten mä julistan niille niinku evankeliumia. Mä julistin vain yksinkertaista pelastussanomaa ja sitten tein tuo alttari kutsumaan, että no ei kukaan pastori kehtaa tulla, nehän kaikki nyt varmasti uskossa. Mutta kun tein sen pelastuskutsun, niin sieltä juoksee yksi mies sinne hiekkakentälle ja polvistuu ja sitä rukoile minun puolesta ja minä haluan antaa elämäni Jeesukselle. Ja tuo kaveri teki kauniin uskon ratkaisu. Sitten halusi heti todistaa sitä, että minä olen tämän kylän lehmäpaimen. Ja olin tuolla paimentamassa lehmiä ja nukahdin ja yhtäkkiä näin unen, että eläimet meni juomaan vettä. Kaikki eläimet meni lähteelle. Sitten minä kuulin äänen, että mene sinäkin juomaan lähteelle. Sitten kun se kaveri heräsi, niin sanoi, että no hän heti arveli, että se tarkoittaa sitä pastoreiden konferenssia, että siellä julistetaan Jumalan sana, että mä otin heti toisen kaverin sinne lehmänpaimen hommiin ja mä lähdin tulemaan sinne pastoreiden konferenssiin ja nyt mä oon täällä ja elävällä lähteellä. Mutta että miten Jumala tekee asioita, kun me uskon kautta etsitään häntä. Etsikää, niin te löydätte. Tänään jokainen löytää vastaukset, jokainen pääsee eteenpäin uskon kautta. Ja uskon niin yksinkertaista. Jos on päästä samaa, jos vaikka jano, niin voi juoda vettä tai mitä tahansa muutenkin voi juoda. Jos on nälkä, niin voi syödä. Jos haluaa pelastua, niin voi uskoa, eikö niin? Jos on väsy, niin voi nukkua, mutta tässä tilaisuudessa ei saa nukkua. Tilaisuuden jälkeen voi mennä nukkumaan. Mutta Jumala on antanut meille sen kyvyn, koska Jeesus, että uskokaa minuun. Ottakaa minut vastaan. Ja tänään oikein rukoilen, että Jumala pääsisi vaikuttamaan sillä tavalla, että jokainen meistä saisi vastaanottaa evankeliumin voiman. Nyt Efesolaiskirje 2:8 sanoo, sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, eikö niin?
ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja. Ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Jumalan sana asettaa jokaisen meistä samalle viivalle. Jumalan sana sanoo yksinkertaisesti, että armosta, Jumalan rakkaudesta te olette pelastetut. Kukaan meistä ei ansaitse pelastusta, koska Raamattu sanoo, että kaikki on syntiä tehneet. Kaikki ovat Jumalan kirkkautta vailla. Muistan, kun mä täällä evankelioin silloin tuosta Soinin nuopparilla, 2 soinilaista veljestä. Ja mä oikein yritin sanoa niille, että nyt asia on näin yksinkertainen, että jokainen on tehnyt syntiä ja jokainen tarvitsee anteeksi antoa, että pääsee taivaaseen. Että tämä on se Raamatun punainen lanka. Ja kun mä tätä selitän, että jokainen on tehnyt syntiä, niin se toinen veli sanoi, että minä en ole koskaan tehnyt mitään syntiä. Sitten mä ajattelin, että miten mä mulla oli hiljaa vaikka, että miten mä tästä umpikujasta pääsen eteenpäin. Mä katson sitä toista veljeäni. Sitten toinen veli sanoi, että valehtelee parasta aikaa. Se tilanne ratkesi sillä hetkellä. Mutta jokainen on tehnyt jotakin syntiä. Jokainen syntiä on myös se, että mietitään joku hyvä tekemättä. Raamattu sanoo tällä tavalla. Ihminen on langennut syntiä, tarvitsee pelastusta. Ja Jumala haluaa armostaan antaa meille meidän syntimme anteeksi. Jumala haluaa pelastaa. Ja tämä on lahja, Jumalan lahja. Ja miten Jumalan lahja otetaan vastaan? Uskon kautta. Tänään otetaan se vastaan. Ja Raamattu sanoo, että ei tekojen kautta. Ei auta se, vaikka kiertäisi ympäri maailmaa. Vaikka julistaisi miljoonille ihmisille evankeliumi. Se on pelkkää roskaa Jumala edessä. Ja auta teot, että minä ansaitsisin jotakin. Jokainen meistä tietää sen oman kipunsa, oman syntinsä, oman kelvottomuutensa. Jokainen meistä tietää, että me ei ansaita sitä, vaan me ansaittaisiin helvetti ja kadotus. Mutta Jumala rakkaudessaan haluaa antaa meille uskon kautta pelastuksen. Hän haluaa pelastaa. Ja tämä on Raamatun ydin. Ja näin Raamattu meille yksinkertaisesti ilmoittaa, että armon kautta, uskon kautta me saadaan pelastus. Ja tänään Jumala auttakoon, että jokainen meistä saisi olla pelastettu. Jokainen meistä saisi uudistaa matkaliiton Jumalan kanssa uskon kautta. Ja että me saataisiin uskossa mennä eteenpäin ja elää sitä Jumalan suunnitelmaa todeksi. Haluan lukea vielä Matteuksen evankeliumista. Tämä on monelle tuttu Raamatun kohta. Täällä sanotaan uskosta tällä tavalla. Totisesti minä sanon teille, jos teillä on uskoa sinapin siemenen verran, te sanotte tälle vuorelle, siirry täältä tuonne, ja se siirtyy, eikä mikään ole teille mahdotonta. Ja tänään, onko meillä sinapin siemenen verran uskoa, niin me voitaisiin siirtää vuoria. Ja Jeesus varmaan mistään maisemoinnista opeta täällä, että jokaisen sukupolven pitäisi harjoittaa sitä uskonsa, että minä haluan siirtää Mount Everestin Suomeen, Etelä-Pohjanmaalle, kun ei tartu liian laakeet, että on semmoinen komea vuori, mitä ihailla. Että minä harjoitan nyt uskoani, vaan Jeesus puhuu jostakin muusta. Hän puhuu elämän ongelmista ja asioista, niistä vuorista, jotka tulee meidän eteemme, että niitä on mahdollista uskon kautta siirtää, että ne siirtyvät sivuun. Eikä Jeesus sano, että pitäisi olla vuoren kokoinen usko, että pystyisi siirtämään sinapin siemenen, vaan että sinapin siemenen kokoinen usko, että voisi siirtää vuoren. Eikä Jeesus puhu jostakin koosta tai jostakin, että pitäisi olla tämän kokoinen usko. Se ei ole tämän kertomuksen opetus, vaan Jeesus sanoi, että jos meillä on edes vähäinen usko, joka kohdistuu Jumalaan, niin silloin meillä on yhteys Jumalaan ja me ollaan kosketuksissa maailmankaikkeuden suurimman voiman kanssa, Pyhän Hengen voiman kanssa, ylösnousemusvoiman kanssa, ja silloin asioita alkaa tapahtua. Kyse on yhteydestä Jumalaan ja uskon kautta tämä yhteys muodostuu. Jos on sinapin siemenenkään verran uskoa, niin se yhteys toimii ja silloin elämän olosuhteet, ne alkaa asettumaan semmoiseksi, kuin Jumala haluaa niiden olevan. Mikään ei ole mahdotonta sille, joka uskoo, eikö niin? Ja kun ajattelee, niin jotenkin miettikää sinapin siemen vertausta, niin ajattele vaikka, tiedätkö, nettilinkkiä. Jos sä kirjoitat jonkun kotisivuosoitteen, että vaikka
Soinin helluntai-seurakunta. Niin siinä on muutamia kirjaimia, mutta jos kaikki menee oikein ja sitten klikkaa, niin se yhdistää sinne kotisivulle. Se on valtava informaatio, se on kaikki tieto, mitä sinne on kirjoitettu. Mutta jos se osoite on väärä ja klikkaa, niin mitä ei tapahdu. Ikään kuin kysytte, tästä on kyse, että kun meidän uskomme, se kohdistuu Jeesuksen Kristukseen. Ja kun se on Pyhän Hengen synnyttämää uskoa, niin silloin asiat tapahtuu automaattisesti. Me päästään eteenpäin ja me päästään pelastukseen ja Jumalan tahto pääsee tapahtumaan ja Jumala pääsee pelastamaan ja vapauttamaan ja parantamaan ja eheyttämään. Kaikki tapahtuu automaattisesti uskon kautta, ei meidän tekojen kautta, ei meidän onnistumisen kautta, ei meidän yrityksen kautta, vaan uskon kautta. Ja se laittaa kaikki samalle viivalle, eikö niin? Jokainen voi uskoa ja tänään ottaa uskossa vastaan Jumalan voimaa. Ja noustaan yhdessä ylös rukoilemaan.